puutteille. Minä olen J.P. Koskinen ja sinä olet... Kimmo Miettinen. Päivää. Nyt me olemme olleet ahkeria. Puhutko hommasta puolestasi? Niin. Talven pimeänä hetkinä ja kirjoittanut kirjan Mysteerijengi. Tämä on itse asiassa, voin silloin paljastaa, että tämä on semmoinen sarja, että tässä niin kuin olisi tarkoitus useampi kirja pukata ulos Mysteerijengin seikkailuita. Tässä kannesta näet, tässä on kolme nuorempaa henkilöä ja sitten yksi vanhempi henkilö. Okei. Okay. Päähenkilöinen. Kirjaston kiusan henki. Oletan, että se liittyy jotenkin kirjastoon. Joo, tämän tein sillä tavalla, että tämä on sidottu niin kuin Richardin kadun kirjastoon oikein, niin kuin fyysisesti oikeaan paikkaan. Helsinkiläisen kirjastoon, jossa olen aikoinaan opiskeluaikoina käynyt lukemassa kirjoja, koska siinä oli rauhallista. Mm. Muutenkin se on siinä huudella, mistä on pyöriskellyt tässä nyt sitten järjestötoiminnan aikoina, kun Korkeavuoren kadulla on liikkunut paljon, niin se on siinä sopivasti ollut aika lähellä kulkureittejä. Mutta ilman, että menet juonipaljastukseen, kerron nyt vähän, että mikä se kirjaston kiusahenki Mysteerijengin kohtaama on suurin piirtein? No Mysteerijengin idea on se, että on vähän tämmöisiä niin kuin maagisia juttuja, niin kirjaston kiusahenki on kummitus. Ja itse asiassa muuten tästä tulikin mieleen, että kuvitus on Saana Nykvistin tekemättä, että oikein varmistan, että muistan myös oikein, koska tässä vähän aikaa on tehty, niin tämä oli tosi, mä tykkäsin tästä tosi paljon näistä kuvista. Siis nämä on oikein maagisen hienoja, että kun taittoa luin, niin mä leikkasin nämä kuvat talteen ja tein niistä itselleni semmoisen vähän niin postikortteja. Mä tykkäsin näistä. Mä otetaan tästä tonnekin. Niin. Ja näitä on täällä ripoteltu sinne sun tänne jonkun verran. Tämä on kuitenkin näissä lasten ja nuorten kirjoissa vähän se, että kuvitusta välillä tehdään ja välillä taas ei niinku millään ilveellä tehdä sitä. Mutta kyllä mun mielestä nämä on niinku tosi hyviä. Nämähän on pelottavia melkein. Minkä ikäisille toi on sitten suunnattu noin suurin piirtein? Jaa, en mä tiedä, onko tämä niin pelottava, mutta kyllä mä sanon, että nämä nykyään kun lapset on vähän erilaisia lukijoita, niin kyllä mä sanon, että tämä niinku 7-12 menee ihan keukeisesti. Että kyllä tämä niinku semmoinen alakoulun kirjan nykytermeillä varmaan on. Et menee varmasti vanhemmatkin lukee ihan iloissaan. Tätä on lukenut yli 60-vuotiaatkin ihmiset jotenkin. Kansi on kiltimpi kuin ne kuvat, mitä sä äsken näytit. No ehkä vähän joo, nyt kun otit asian puheeksi. Mutta on täällä sitten, täällä on näitä vähemmän dramaattisiakin kuvia. Täällä on ihan tämmöisiä perinteisiä. Tässä just. Me nyt istutaan salahuoneessa tutkimassa. Pitäisikö näitä ruveta näin eläkepäivillä niin lukemaan Nasta ja Nuotrin kirjoja? Tässä on tämä teksti nimittäin mukavan kokosta. Se on muuten, tämä ei ole muuten mikään huono juttu sinänsä, että kun sä luet esimerkiksi taittoa, niin se on muuten totta, että se on äärimmäisen tuskallista aikuisten kirjoissa, että ne on kyllä niin kuin nykyään maksimoitu se, että se on niin kuin vedetty niin pienessä kuin se voi olla. Ja nämä on oikeasti sellaisia, että kun lukijat, me himolukijat, emme kaikki ole ehkä hirveän nuoria, niin se tekstin koko aiheuttaa vähän ongelmia. Kun sitten tässä on tämä toinen, niin onhan tässä aika hemmoinen ero. Eli tässä näemme nyt toisen aikuisten kirjan, niin kyllähän tämä niin kuin aikuisille aiheuttaa vähän sitä, että alkaa sanat mennä sekaisin sille, jos silmissä vähän vippaa ja se vaatii enemmän keskittymistä. Mikä tämä toinen kirjasto on? Joo, tämäkin tämmöinen mielenkiintoinen projekti Ristin ja Raudan tie, kirja, joka ilmestyi 18 vuotta sitten. Tässä on uusinta painos tietysti, mutta uusi versio siitä. Nyt vähän muutin sitä. Tämä oli aikoinaan semmoinen kirjasarja, mistä piti tulla 4 kirjaa, ja nyt tässä on paljastettukin, että nyt ne tulee ne kaikki. Eli täällä on kaikkien kannet jo valmiina, eli 7. temppeliherra ilmestyy elokuussa 2022, Nouseva kuu ilmestyy maaliskuussa 2003, ja Taivaan vartijat ilmestyy elokuussa 2023. Eli 4 kirjaa 2 vuodessa, koko saaka, tämän paksuisia kirjoja. Nyt kerrankin sain tehdä ison projektin alusta loppuun ilman mitään välikitinöitä niin sanotusti. Ja tämä on siis remiksi, niin mitä ne on ne uudet korjatut jutut siinä? No tässä on hiukan lisätty sitä tarinaa, mitä alkuperäin ajattelin, ja sitten tietysti kun tulee 4, nyt kun tiesit, niin 4 kirjaa tulee, niin sitten vähän sitä juonen kaarta niin muuten siihen suuntaan. Sitten poistin sieltä jonkun verran, siellä oli muutamia semmoisia rönsyjä, mitä näin lähes 20 vuotta vanhempana katsoin tarpeettomaksi, niin olen niin kylmästi sitten vaan teurastin sieltä semmoisia turhia sivupolkuja pois, että sain sitä virtaviivastettua. Mutta säilytin kuitenkin siinä sen tavan, miten olen kirjoittanut 20 vuotta sitten. Se
huomasin kyllä, että se on hiukan erilainen kuin mitä se on nykyään, mutta en niin kuin lähtenyt sitä tyylillisesti sitten tappamaan tavallaan sitä vanhaa kirjaa. Eli sama juttu tästä, niin kerroppas pikkusen siitä, mistä sen on suurin piirtein on kyse. Joo, tämähän on tämä meidän länsimaisen historian suuri tarina, mikä lähtee liikkeelle vuodesta 1095. Jumala tahtoo sitä, eli ristiretki kutsu, missä lähdetään sitten valloittamaan Jerusalemia. Jerusalemia uskottomien kynsistä, ja sehän oli iso ja pitkä projekti sitten, että me päädytään tästä taivaan vartioissa, me ollaan niin kuin 100 vuotta sitten, 100 vuotta myöhemmin tapahtuvia asioita on tässä viimeisessä kirjassa, että se on niin kuin sukukroniikka, eli se kertoo tästä suvusta, mikä tänne lähtee, ja niistä tapahtumista ja siitä, miten kaikista tulee lopulta politiikkaa ja reaalipolitiikkaa ja maatalouspolitiikkaa. Ja mites alkuperäinen Risti ja Raudantie on sun bibliografiassa? Oliko se ensimmäisiä? Se oli itse asiassa ensimmäinen, se oli esikoisteos, se oli niin. Täysin niin kuin ensimmäinen romaani, mutta oli ilmestynyt sitä ennen paljon novelleja. Mähän olin tavallaan niin kuin novellistihan minä olin alun perin, että 97 alkoi tulla novelleja niin kuin erilaisissa antologioissa. Itse asiassa nyt on jo 25-vuotistaiteilijan juhla menossa, tämä vuosi on se. Mutta tämä oli niin kuin ensimmäinen romaani, mikä julkaistiin. Mä olin kyllä kirjoittanut romaania aikaisemminkin, mutta sitten ne nuoruuden romaanit on aina vähän semmoiset, että ne jäi sinne matkalle. Niin sitten aloin kirjoittaa novelleja ja novellit meni sitten. Oli semmoinen, että niitä meni paljon ja sain palkintoja ja sain niitä antologioihin ja muihin. Ja sitten palasin takaisin romaaniin, kun olin niin kuin vähän enemmän saanut sitä vauhtia siihen kerrontaan. Ja kyllä se sitten siitä lähti. Siinähän se lähti. Onko sulla tallessas kaikkien niiden nuoruuden julkaisemattomienkin romaanien käsikirjoitukset? Ne on kaikki Suomen kirjallisuuden seuran arkistosta. Okay. Niin nopeasti sanoa, että menin sekaantua sanoihin. Eli mä lahjoitin jo vuosi vai puolitoista sitten kaikki niin kuin vanhat paperit niin SKS:n arkistoihin. Siellä on niin kuin lähes 2-3 hyllymetriä niin kuin sitä tauhkaa. Mun täytyisikö jäädä joskus indeksoimassa niitä, eli siis tekemässä sitä kartoitusta, että minä vuonna mikin on kirjoitettu, koska niistä nyt ei tietenkään kukaan muu voi sitä tietää. Mutta ne on siellä. Ne on siellä. Ne on ihan koneella kirjoitettuja alkuperäisiä liuskoja tai sitten kopioita niistä, jos alkuperäiset on kadonnut. Siellä on novellejakin tosi paljon löysin, novelleja, joita ei olisi julkaistu missään. Eikä mulla ole niitä tietokoneellakaan, koska ne on kirjoitettu kirjoituskoneella, niin ne on siellä tallessa nyt kaikki. Eli siirsin nämä kaikki pois itseltäni. Tiedoksi sille nyt vielä nuorelle ihmiselle, joka 20-30 vuoden päästä rupeaa kirjoittamaan sitten elämäkertaa plus kokoamaan kaiken kattavia antologioita, että tiedätte mihin mennä. Joo, siellä on yllättävän paljon sitä tavaraa. Siellä meni varmaan 6 pahvilaatikollista, jos nyt ihan oikein muista. Oh. Tavarataksi kävi hakemassa ja kyllä niitä kertoi, kun mä kaivoin. Niin. Mutta hei, näin. Meillä on 38 sekuntia aikaa. Mä äkkiä vilautan yhtä kirjaa. Todetukseni ensin, että minähän olen nykyisin eläkeläinen, eli ollut laiska ja saanut eka kerta elämässäni suhteellisen hyvät rojaltit, niin olen vaan niin makaillut tämän koko ensimmäisen puolivuotisen tätä vuotta. Mutta niin, sen tässä yhden kirjan olen ihan omilla rahoillani ostanut. Kino Suomi, 2,5 kiloa asiaa niin suomalaisista elokuvateatterista, ylipäätään niin elokuvan levittämisestä. Ja myös niistä ihmisistä, jotka sitä teki. Tämä on ihan käsittämättömän komea kirja. Kyllä kelpaa, vaikka Hämeenlinna onkin vähän sutasten tehty, niin. Hämeenlinna osuus, mutta tsekatkaa. Se on hieno. Se on hieno. Tähän on hyvä päättää. Näin on.